Teknologia muuttaa elämäämme yhä nopeammin. Teknologiaa on osattava hallita kaikilla elämänaloilla, halusimmepa sitä tai ei. Suomi on sijoittunut monella alueella maailman kärkimaiden joukkoon. Vuosikausia olemme voineet ylpeillä esimerkiksi teknologiamme korkealla tasolla. Mutta mikä onkaan todellinen tilanne? No Suomihan väittää olevansa korkean teknologian maa, mikä kyllä valitettavasti ei pidä paikkaansa, jos ruvetaan sitten vertailemaan sitä. Yksi omalta alalta esiin tuleva hyvin nöyryttävä esimerkki sitä, kuinka huonosti Suomessa menee, on se, että tuolla meren toisella puolella on pieni maa nimeltä Viro, joiden satelliitti nyt lentää tuolla taivaalla. Suomessa vasta rakennetaan ensimmäistä suomalaista satelliittia. Muunkin teknologian suhteen tuntuu olevan sillä, että se katoaa yhä kauemmas ja kauemmas muualle maailmaa. Vaikka tuotantoelämään liittyykin suhdannevaihteluita, teknologiateollisuus on kuitenkin ollut kansantaloutemme perusta jo vuosikymmenet. Teknologiateollisuus on Suomen suurin teollisuuden ala. Yksityisen sektorin tuotekehityksestä teknologiateollisuuden yritykset tekee 80%. Ja teknologiateollisuuden työllistävä vaikutus on noin 1/3 koko Suomen työllisyydestä. Herääkin väistämättä kysymys, vastaavatko kouluopetuksemme tavoitteet niitä kasvatuksen mahdollisuuksia, joita elinkeinoelämä nuorisoltamme odottaa? Ei se vastaa. Meillähän koulutus on, niin kuin siinä on toissapäivän opetussuunnitelmat, eilispäivän metodeilla koitetaan kouluttaa porukkaa ammatteihin, joita ei ole edes olemassa vielä nytten. Koulutuksen tavoitteissa on huomioitava myös elinkeinoelämän tarpeita. Peruskoulussa minun mielestäni tänä päivänä aika pitkälle sellainen vika, että se on hyvin teoreettispainotteinen ja tähtää siihen, että kaikki nuoret menee lukioon. Siinä ei ole sinänsä mitään vikaa, että mennään lukioon, mutta teollisuudessa tarvitaan paljon hyvällä itsetunnolla varustettuja nuoria ammattikouluista. Se, että mistä me tulevaisuuden tekijät saadaan. Ammattitaitoista porukkaa meillä tässä tehtaalla on yli 300 henkeä pelkästään jo täällä tuotannossa. Ja kun miettii, että jatkossa se kouluttamisen osuus nousee ja mikä Suomessa on ollut hyvä, niin tämä koulutustaso on ollut hyvä. Mutta että ollaanko me sittenkään oikealla joella? No, kädentaitoja ja tällaista soveltavaa ongelmanratkaisua tulisi kehittää nykyisestä paljon eteenpäin. Tilanne nykyään esimerkiksi matematiikan opetuksessa on, että opetetaan soveltamaan kaavoja, mutta ei välttämättä niin sitä soveltavaa ongelmanratkaisua, joka on erittäin tärkeä sitten teknologia-alan töissä. Miten me nähdään tämä vanha oppiaineraja jaottelu, että onko se este vai mahdollisuus ja miten näitä rajoja rikotaan ja miten ymmärretään, että kuitenkin lapselle ja nuorelle maailma näyttäytyy kokonaisuutena, ei niin kuin oppiaineena ja se ymmärrys syntyy siitä kokonaisuudesta. Liikaa painotetaan sellaisia osaamisia, joilla ei ole kohta enää mitään merkitystä. Yhteiskunnassa on monia intressipiirejä, joiden käsityksiä ei helposti muuteta, vaikka Suomen menestyminen muutosta vaatisi. Aalto-yliopistossa on lyhyessä ajassa järjestetty koko koulutusajattelu uudelle tasolle. Aalto-yliopisto on Suomen yliopistokentässä tämmöinen mielenkiintoinen kokonaisuus, jossa yhdistetään teknologiaa, bisnestä ja muotoilua ja taidetta. Ja se, mikä tässä on niin kuin oleellista, on se, että me saadaan opiskelijat liikkumaan ja toimimaan yli rajojen, eli kohtaamaan toisensa riippumatta miltä alueelta he tulee. Aalto-yliopiston koulutusajattelussa on piirteitä sellaisesta tuotannon toteuttamistavasta, jota esimerkiksi Suomen johtavassa hitsauslaiteyhtiössä jo toteutetaan. Sähkömies ei lopun perin löydä niitä parhaita ratkaisuja ilman mekaniikkamiestä ja he yhdessä tarvitsevat teolliset muotoilijat, jotta se lopputulos näyttää hyvältä, tuntuu hyvältä ja aikaan saa positiivisen käyttäjäkokemuksen. Ei pyritä siihen, että pyrittäisiin mahdollisimman hyvään lopputulokseen, mahdollisimman vähillä virheillä. Jos kaikessa onnistutaan, niin tavoitteet on väärällä tasolla. Johtosääntönä on se, että ei varota tekemästä virheitä, mutta tehdään ne ennen kuin tuotteet päätyy markkinoille. Elikkä Luxella saatte mitattua valon määrä. Tekninen käsityö on muita oppiaineita integroiva ja ongelmanratkaisuun kasvattava teknologinen oppiaine.
Hyödynnetty teoreettinen oppiaine saa merkityksen käytännön työskentelyssä. Tekninen käsityö tarjoaa hyvät mahdollisuudet oppia myös virheistä. Kasvattaa hyväksymään epäonnistumiset osaksi oppimisprosessia. Meneekö sun nyt anturi oikeinpäin vai väärinpäin? Oikeinpäin. Itse asiassa se on väärinpäin tällä hetkellä. Niin, se on väärinpäin tällä hetkellä. Teknologiakasvatuksen tarkoitus on antaa ongelma, joka ratkaistaan teknologiaa hyväksi käyttäen. Voidaan antaa esimerkiksi ongelma, jossa oppilaan pitää tehdä laite, joka menee mustaa viivaa pitkin. Sen jälkeen, kun ongelma on annettu, keskustellaan sen teoreettisesta ratkaisusta. Mitä pitäisi olla, että me saadaan se ongelma ratkaistu? Samantyyppisiin ongelmanratkaisuihin voidaan kehitellä monia muita oppilaille mielenkiintoisia oppimistehtäviä. Tässä tehtävässä rakennettiin laite, joka erottelee mustat ja valkoiset pallot eri laatikoihin. Minkä ruudun mukainen kuva? Työntekoon kasvattaminen on tärkeä osa lasten ja nuorten itsenäistymisprosessia. Samalla opitaan työturvallisuuden perusteita, työvälineiden ja työstökoneiden turvallista käyttöä sekä materiaalien tuntemusta ja monipuolista hyödyntämistä. Näin. Sen jälkeen pidetään se meidän... Kotiympäristöt eivät tarjoa enää kaikille oppilaille käsityön ja fyysisen työn tekemisen kokemuksia. Siinä ohjeessa olevan mittaisen pätkän. Käytännöllisten taitojen kehittäminen ja harrastusten ohjaaminen onkin yhä enemmän siirtynyt koulujen vastuulle. Peruskoulun yläluokilla teknisen työn valitsematta jättäneet oppilaat voivat lukio mukaan lukien jäädä 5 vuodeksi kädentaito- ja teknologiakasvatuksen ulkopuolelle. Lukio on vielä teoreettisempi kuin se peruskoulu. Ja erityisesti lukiossa pitäisi löytää sellaisia valinnaisaineita tai jopa mielestäni pakollisiakin aineita, jotka ohjaisi nuoria tähän käytännön työn tekemiseen. Monissa lukioissahan ei ole edes tarjolla käytäntöön soveltavia teknologisia valinnaiskursseja ja lukiodiplomeita, vaikka tilastojen perusteella tiedetään, että merkittävä osa ylioppilaista ei jatka korkeakouluun. Tammerkosken lukiossa on aloitettu monipuolisesti käsityöalueita syventävä lukiodiplomin mahdollistava opiskelujakso. Kurssilla voi syventää aikaisempia teknisessä työssä opittuja aihealueita tai laajentaa kokemuksiaan uusille teknologisen osaamisen alueille. Teknologiassa meillä täällä on tarkoitus oppia ymmärtämään ja soveltamaan nykypäivän tekniikkaa uudella ja luovalla tavalla. Ja nyt para-aikaa menevällä kurssilla niin meillä on tavoitteena oppia rakentamaan yksinkertaisia laitteita ja mahdollisuuksien mukaan ohjaamaan niitä myöskin tietokonetta apuna käyttäen. Kyseessä on ajosimulaattoripöytä ja sillä voidaan pelata erilaisia ajosimulaattoripelejä, esimerkiksi Gran Turismo, eli rata-ajoa, formuloita, rallia. Ja yksinkertaisuudessaan tähän tulee pöytälevy, siihen tulee ratti, tänne tulee levy, siihen tulee vaihdekeppi ja alalevylle tulee poljinpinnat, missä on kaasujarrukytkin. Hyvällä ideoinnilla oppimistehtävät voivat antaa yksilöille monipuolisia kokemuksia. Elinkeinoelämä kuitenkin arvioi oppimistuloksia kokonaisuutena. Koulujen ja yritysten hyvällä yhteistyöllä voitaisiin lähentää opiskelun ja työelämän yhteenkuuluvuutta. Tästä on kokemuksia muun muassa Vieremän kunnassa. Tarvitaanko enemmän yhteistyötä koulujen kesken? Meillä on jo yläasteelta TET-jaksot, käytetään niitä. Meillä on paikallisen koulutusyksiköiden kanssa metallin puolella hyvä yhteistyö. Mutta lukioaste on yksi hyvä esimerkki siitä, missä meillä on vielä voimavaroja. Ja sitäkin yhteistyötä pyritään nyt kehittämään täällä kovasti. Esimerkiksi mikroauton rakentaminen toteutettiin ryhmätyönä teknologian lukiokurssilla. Metsäkoneyhtiö avusti rakentelun ideakehittelyssä ja tarvikkeiden hankinnassa. Yhtiölle on tärkeää saada osa paikkakunnan nuorista jatkokouluttautumaan tulevaisuuden osaajiksi yrityksen henkilöstöön. Teknologiateollisuudessa työntekijän käytännön työkokemuksilla on iso merkitys. Esimerkiksi ammattikorkeakoulun teoreettinen tutkinto on ongelma erityisesti PK-yrityksillä,
joilla ei ole niin kuin HR-osastoja tekemään perehdyttämisohjelmia. Ja erityisesti PK-yritykset valittaa sitä, että ammattikorkeakouluinsinööriä ei alussa voi oikeastaan käyttää mihinkään. Aalto-yliopistossa käytännönläheisyyteen on alettu panostaa uudella tavalla. Kandiopiskelijat tulee pääosin suomalaisista lukioista, ja se, miten lukiolaiset on kiinnostunut esimerkiksi matematiikasta, fysiikasta ja niin poispäin, luonnontiedeaineista, riippuu siitä, että minkälaista koulutusta he ovat peruskoulussa ja lukiossa saaneet, miten teoreettinen tieto yhdistyy käytännön tekemiseen ja miten nämä teoreettiset asiat yhdistyvät soveltamiseen. Ja siinä on hyvin ratkaisevaa myös käsin tekeminen. Peruskoulun ja lukion aikana olisi oltava riittävä tuntimäärä kaikille teknologiasta ja käden taidoista kiinnostuneille oppilaille. Teknologiaopetuksessa pitäisi olla myös monipuolinen tuotantoelämän tutustumisohjelma. Tää lasersäde tekee sellaisen terävän viivan meidän naamaan. Eikö teillä ole koulussakin CNC? Teollisuusvierailut voivat avartaa monella tavalla jatkokouluttautumista miettiviä nuorten ajatuksia. Opettajan monipuolisuuden ja ideoiden merkitys on erittäin tärkeä tälle kasvavalle nuorelle, joka harjoittelee näitä teknologian soveltamisen taitoja. Tänä päivänä me tehdään tämmöinen kauko-ohjattava lennokki. Kun kaikki on leikattu, niin sitten lähdetään liimaamaan niitä yhteen. Tänne tulee myös tukirakenteita. Servo on tämmöinen pieni sähkötoiminen edestakaisin kääntyvä moottori. On peräsimiä, eli kun laitetaan sivulle, näin ohjausperäisin toimii. Ja sitten tärkeää olisi, että yhteiskunnassa ymmärrettäisiin teknisen työn ja teknologiakasvatuksen merkitys ja että koulutus olisi jatkuvaa, alkaisi sieltä alakoulusta, jatkuisi yläkoulussa ja sitten tietysti lukiossa ja ammattikouluissa, ja tähän ei saisi tulla minkäänlaisia katkoksia. Innostus tehdään kuitenkin peruskoulun aikana ja sillä on paljon merkitystä myöhemmin nuoren elämässä.